Ja kun tosta puuttuu nimittäin jotain. No niin, äänet parani, huomaatte, kuuletteko? No eikä olla. Höpö löpö. Kootahan kun lähtee. Eti parane. Äsken näkyy tätä tekstejä, minun mielestä. Vai näkyykö? Eikä tätä. Kyllä äsken ei toiminut animaatiot. Mä arvasin, mä tajusin, että se oli jotakin vielä. Nyt se on korjattu. Mä olisin jäänyt nauttimatta monta hienoa asiaa. Tässä on DOS-peliä, niin... Yleensä luo DOS-boksiin, toimii paljon paremmin aina. Facepalm. Now where's my money? Mutta eihän tietenkään tää samplea parantanut. No pientä huumoria pitää well, aina olla. If it isn't Rex Nebular, what an unusual surprise. Tuokin jostakin hito I must have very poor sources, Rex. I was informed you were, how do you say, dead. Can it, Stone? It hasn't been a fun trip. Just give me my money and I'll be on my way. Right now, I'm a little late for a date with a mattress. Mattress. Would you like a drink? As if I don't know the answer. Yeah, I'll take 75,000 Galactars on the rocks. Straight up hard currency. Mitä ihmeen kameroita tuossa vikaa puolella oli? You've never been one to pull punches, Rex. I almost like that in a man. You don't have a problem taking a check, do you? No problem. As long as you own the bank they're drawn on, I'll take your checks. Well, this certainly is a fine piece of art. Such fond memories. Give me my money, Lebowski. So tell me, Rex, did you have any trouble finding it? Let me look deeper, vaan mitäli. Ja veteen. Tai vessan pöttöön päin. Did I have any trouble? You just stay seated and I'll tell you about this so-called piece of cake job you sent me on. Finding the planet was easy. Too easy, in fact. Mitenkä? Voiko olla? Ei pitäisi olla. Ei pitäisi olla ainakaan äänimittarin mukaan.
My mass detector was going crazy, so I had to be close. Toki mä oon yrittänyt tässä tehdä sitä, että nuo peliäänet ei peliä hiljaiselle. Löytää tasapainoa, se on vähän silleen, että jossain vaiheessa oli, että peliäänet oli vähän liian matalalla. There it is. Okay, pro, do your stuff. Nyt on varmaan hyvä semmoinen taso. Nyt on oma ääne vähän korkeammalla, tuo puheääni pelissä. Joo, mä laitoin peliääntä vähän alemmalla. Jos katsoo niin äänimittaristoa tuossa, niin tuossa on tuo vihreä, keltainen, punainen. Nyt periaatteessa aina kun minä puhun, niin se menee keltaiselle ja peliääni pysyy sinne vähän keltaisen alapuolella. Noniin. Now, let's get a little closer. Voi ei. Niin sillä avaruusalus, missä on takka. Tätä hurttia huumori ja peruutuspeili. Taas tää. Kertoo ehkä huumorin laadusta, että tässä on niinku avaruusalus, missä on tommonen auton peruutuspeili, se on takka ja kaikkea muuta. Jep. Now that's a big ship. Mitä muuta tuolla? Radiohoittava auto. Jännä juoni jatkuu. Target damaged, sir. She's not going anywhere. Good. Move in and finish her off. Piu. I've talked my way out of worse. Slippery pig calling large obnoxious vessel. Do you read? Slippery pig. Aika pitkä intro. Sir, the pilot's trying to speak with us. On your monitor. Yes, sir. Hey, can we talk this over? I'm only a tourist. You have found our planet. And you must die. Nothing personal. Planet? What planet? I don't know what you're talking about. Now if you'd kindly stop shooting at me, I'll be on my way. Oliko se näkymätön planeetta? Positive weapon block, sir. Good. Let's end this. Oli näkymätön planeetta. Mutta mitähän muita pelejä mikroprosessilta tuli? Master of Orion oli ainakin ja Master of Magic. No eikös Civilization julkaistu mikroprose? Tsekataanpas. Mm.
Joo, niin oli sit Meyerin pelit oli mikroprosentti olikin. Ysärillä tuli... Paljon niin hävittäjälentöpeliähän silloin oli paljon, joo, niin oli. Joo. Noniin. Sitten on katsottu intro. Päästään aloittamaan itse seikkailun. Panna expertti. Johtuu siitä, että tässä jos ottaa helpomman vaikeusasteen, niin ei ole kaikkia puzzleja. Aha. Voi veljet. Dang. Ei ollaan veden alla vai? Bla bla bla. Tää huumori on just tämmöstä vähän niinku, no, tämmöstä. Mikä bats? Fuzzy Dice Man. Otetaan panna vähän nopeutta tähän peliin. Joo, noin. Vähitä sen liikkuni. Haba haba. missä täällä olikaan? Piti löytää keittiö. Niin, tää on hiilivoimalla toimiva avaruusalus. Mitä? Mistähän tää on muuten tallentijana tää peli? En muista sitä kyllä yhtä. F5 painaa, niin... ei oo tallennus täällä. Naughty. Storyline is naughty. Hirveen hitaat niinku menuut tässä ainakin niinku... Eskillä pääs varmaan tallentamaan. Pitää vaan tsekata varalta sitten, ettei sitten tapahdu kun tapahtuu. Joo. Saa veikämään eski. Hyvä muistaa. Eikä tosiaan sitä samaa asiaa, mikä kävi jossain pelissä, että siinä yritin eskillä mennä johonkin menuun. Ja sitten se heitti... eski sammutti siis peli pois. Ja se väitä, tuolta tultiin.
Saanko sitä auki tuota? Bla bla bla. Sehän täällä oli jääkaappi. Se piti löytää. Engineeri ei. Katsotaanko vielä muista, mistä mentiin. Ah, siinä. Mm. Hyvä, että se on automaattinen. Vielä nopeammalle tää peli. Vaikka siihen 10 tonni, niin se taitaa olla normaali hyvä sykle. Vähän liikaa nimittäin kestää noitten ruutujen vaihtaminen. No niin, nyt näyttää oikealta. Kala. Ah, tulikin toinen kala. 2 kiloa. Laitellaan poikaa ärsyttä, kun jäi yksi kohtaus näkemättä. Kuolisaat nimenomaan. On se mulkkumies. Onks mulla kukka soittanut? Tulee mun tosiaan kassi huono, pitäisi valmistua toinen animaatio. Alertti-animaatio. Ihan, se on siistin näköinen. Pa-pa-pa-pa. Jee, jee. Innostuksesi huomaan innostuksesi oikein. Oikein niinku aistii semmosen valtavan niinku... Ai niin jo. Teet, oot yhtä kova jakaja kuin eilen oli se heppatyttö. Hmm.
lehti lentää kun shhh. No ei se kettu luolla. Ystävällisesti. Hyvin lenskytä nimittäin eilisenä pelissä nimittäin lehjät. Oli jumakautta semmosia ohjuksia, millä ollut minkäänlaista tota... Niinku lentorata oli suora ja ei minkäänlaista niinku vastustamista. Harut ja sille lentää niinku lehjät. No niin. Hmm. Mitäs siellä? Päitä. Eep cheat. Pakollisia tota, niin kuin pelin ajan lisäämisiä tällaista, että joku peli tavaraa ja sun pitää lähteä hakemaan takaisin. Niin että, kun pää osuu siihen, niin osuu siihen pikselien kohdalle, niin silloin sulle tulee nauteja. No, tulee esille. Aha. Ei. Se oli lippis. Osua nyt. No ei, saatana taas. Suuri metsästäjä, joo. Apinakin tota väistelee. No, nouse ylös. Nyt. No, ammu.
No, se pitäisi oikeasti ampua tällä alas. Oliko se host down? Niin se putti sen pää. Tähän. Tää alkaa jotenkin muistuttamaan tuota Beetlejuice-leffa. Ootahan, olikohan tuolla muuten yksi mielenkiintoinen kuolema, muistanko oikein? Käydään tsekkaamassa. Eka tallennus tietenkin. Oli sillä kuulemma. No niin se kuitenkin tota... On toi peli jatkuva tosta. Ennenkin toden kuolema, ei sinne mitään täytyy sanoa. Ja sitten semmonen... Lähtee kliseiden sumakulle. Näyttää, että tuolla taitaa Crash Bandicoot olla menossa tällä hetkellä tuolla. Siellä on kuulee semmonen Crash Bandicoot-peli menossa tällä hetkellä.
olemme nimenomaan se panomies. Ai toi on se panomies. Voi veljet. Mitäs tässä oikein on taustalla tässä tarinassa? Lemmen alttari. Aha. Snusny. Death by snusny. Ja legendaarisia Futurama-jaksoja. Mutta Kama Sutra. Twinkie fruit. Ja. Jep, jep. Twinkie fruit. Tää huumori on välillä tässä vähän tämmöstä niinku pikkupoikamaista. Tulee mieleen. Moro Caster, vaan Caster. Mulla on vähän Rex Nebularia, mikä on vähän... Mä pitikö sen laittaa muistaakseen... Nonni. Nonni. Selvempi homma. Mitäs vaan Kastarille kuuluu? Tosi hyvä, erittäin hyvä. Tää, mä sanoin, että tää on semmonen... Tää peli tota... No joo. Ei siitä enempää. Ei tää mikään helkutin hyvä oo. Siis silleen niinku... Mitä vois olla? Mitä vois olla? Mikäs tyyppi siellä hillu? Bow. Wasted Dreams, he, se on totta. Mä olisin miettinyt, yrittäen löytää sitä. Mä, sen mä haluaisin pelata itse asiassa. Wasted vai Weird Dreams? Eikä Wasted. Eikö se Weird Dreams ole se yksi peli? Joskus pelannut Amigaa sen läpi aikoinaan. Helkutin vaikea. Wasted Dreams. Mä en muista semmoista. Ketjupanssari. Peliko, okei. Okay. Onko peli mennyt miten pitkälle? Tänne tarvitaan paperia perään. Tarvitaan. Nolla. Viisi. Kahdeksan. Kolme. Noniin, 0583. Jaa, sitä mä en tiedä, en oo tainnut koskaan sitä nähdä edes, tai en muista nähneeni. Mikähän laite se on? Okei, siisti. Sehän kohta on kuule AAA-peli kasas. Mikäs oli 0583. Ah, jumalakata pitää jokainen painelusanimaatio näyttää. 0583.
Milloin se tulee, Matt? Mä siis ostin sen ennakkoon keväällä ja luvattu koko ajan, että kesällä tulisi. Mä ennakkoon maksanut siitä ja odottelen. Sen mukana pitäisi tulla vielä System Shock 2. Tai onko tässä on melkein remake itse asiassa mun mielestä. Ja sitten remasteroitu on sitten se kakkonen. Tänä vuonna, niin. Lupailevat jossain vaiheessa tänä kesänä, mutta kohta tässä alkaa olemaan jo syyskuu. Joo, niin tuli jo. Heinäkuun puolella muistaakseni. Eli musta se koko tota... Ai muutama päivästi tuli uusi, okei, pitääpä tsekata. Kun tuli joku... Muistaa heinäkuussa tuli semmonen, mikä oli, oliko se koko se kakkosleveli. Pelattiin siinä läpi. Jos oikein muista. Tai aika paljon. Pitää tsekata, oon ootellut tässä jo pitkän aikaa. Eilen valitteli, että milloin ne oikein julkaisee, koska se olisi tarkoitus pelata vähän niinku blindina. Streamissä läpi. Tai no, kun pelasin silloin keväällä pääsin ja sinne tota sen alkuperäisen System Shock 1 läpi, niin ja säästänyt sitten System Shock 2 ootellut sitä, että tulee se remasteroitu, niin se on se hauska kokeilla palata itsekin eka kertaa läpi streamissä ja sitten se ykkösen remake. Oo, se ykkönen on mun mielestä niinku, se on tää, siis mä voin sanoa vieläkin, että se ykkönen kun tuli, siis se on... Se tuntuu oikeesti kyberpunkilta, siis semmoista niinku, siinä on semmonen tietty ahi, siinä oikeesti on semmonen yksiolon tunne. Ja mä oikein tykkään siinä. Ja se toimii se setti siinä, ei siinä hirveesti mitään myöskään semmosia... sillä tavalla ärsyttäviä kohtia on. Mä voisin väittää, että yksi lempipelejä yhä. Menee meikällä niinku helposti top 10. Helposti. Aha. Hmm. Käy kattoo, mulla on jo pääsiäisen tota, pääsiäisenä pelasin läpi sen, niin enkä se tallenne löydy jostain tuota YouTubesta. Helkoti hyvä. Jos kiinnostaa, siis ei tietenkään. Hyvä, että tallentaa. Alku. Linnasta linnaa. Aha, okei. Live tai ei mitään, aha. Mitä? Ehä? Ellei ole video vartavassa, niin tietysti tuubi. Niin. Jos se haluaa sillä tavalla ajatella. Jaa. Yeah.
Olipa helppo. Tässä on tämmöistä laadukasta mies-nainen huumoria. Tulee etiin mieleen kuin pulmusit. Laatusarja kyllä pulmusit. Kearney. Ouch. Miellyttävä sirkkeli tuo takan liukuhin. Okei. Love and marriage. Ugh. Joo. Ugh. Se oli siis sarja ärsyttävin puoli, kun se alkuintro. En tykkää vieläkään. System of best game ever video. Se on kyllä helkutin hyvä. Kaikki kehuu sitä kakkosta, mutta kyllä se ykkönen on vieläkin parempi. Intro oli paras. En mä tiedä, siis se oli... Toki mun on jäänyt mieleen sitä alusta kyllä aina se, että kun se biisi soi, se tulee se... Married with Children, niin sitten se valu se joku vihreä... Vihreä tota, niin semmonen vähän niin kuin limaa sitä pois, vai miten joku tämmönen muistaaks? Breeding stock. Kuusisataa kertaa 800 ekana päivinä. Treated gender bender. Kyllä kertoo paljon. Ihmeellinen tätä lääkärin kyllä avustajat. Täällä on joku kaapattu tyyppi täällä kiinni, kertoo kaiken mitä toinen kyseli. Ah, great gender war. Se odotella. Joo, piti. Piti odotella, joo.
Siellä on kissa putkessa. Niin sulle... Ryhmitämme mitä? Ai niin, sulla on kissat, niin tota... Onko se elämä on pelkkää kissa? Saat niin skalp. Nyt tuli tämä. Näyte. Pysykö tallentamaan? Ei. Voisi tallentaa. Koska tässä on muistaakseni ihan hauskia kuolijuttuja tässä kuin... Kokeillaan. Millaisia kuolijuttuja tässä on? Jaa, siis joo. In your Audi. What? Se on ihme peli kyllä. Niin. Laatupeli. Pa,
Pa-pa-ra-pa-pa. Siis tuossa. Mihinkään tuo muuten tyyppi karkasi tässä, mikä oli se hirviö. Sitä en vieläkään tiedä. Tai ehkä me tulemme vielä tietämään. Piritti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 t
Ei tää pystynyt juoksemaan. Höh. Tuo. Tee yhdessä koulut. Tähän tuolla oli, mutta mennään tuonne etelä. Ei kuitenkaan pitänyt mennä. Mutta pitää tsekata se, että oliko se jotain hauskaa kuolema, kun tässä tuntuu olevan hassuja nämä animaatiot. Oikein miellyttäviä. Jos katsot. Ei. Pitikö se mennä takaisin ihan tonne muistaaks? Doctor's Office. Mm. Sehän kuulostaa oikein miellyttävältä. Ei pääs. Se voi, että jätkällä kuitenkaan ei ole mikään aivan täydellisin ryhti. Joo, ei pystynyt juoksemaan. Olisi hirveen hyvä, että näissä peleissä olisi tämmöisessä, olisi ollut aikoinaan, että pantu tuplaklikkaa, niin juoksisi vaikka nopeammin. Ahaa. Jep. Samat vaatteet niin kuin meni päälle, että ei siinä mitään. Että pappa. Tuossa on. Oh.
Shake hands. Niin, jos riittää hyvät housut. Missä minulta vaat tossa? No, hyvä. Ottaa sen käden mukaan. Pitää nyt käsi olla matkassa. Luottokortti. Mielenkiintoinen peli. Ladies night, every night. Niin. Jep. Ladies night, every night. Biisi. Niin kuin tuo nuoli oli vähän semmonen. Mitä? Pitääkö se ottaa jotain? Pullo vai miksi? Pullo. Vodka. Old Rot Guy.
Mhm. Niin, etu, niin no riippuu, että nyt vasta, joo. Takamuksen etumuksessa, no sehän vähän riippuu etumuksesta. Riippuu henkilöstä siis. No joo. Se oli varmaan se, tämä, security card. Jep. Mikä isäkortti tuli? Moro Kittamia. Moro moro. Mitä kuuluu? Powder container. Ja moro Ransittikin tosiaan. Pääsin just lenkiltä. No varmana sateessa, tosi on se hyvä puoli sateessa se, että ainakin laittaa vauhtia, että äkkiä pääsee pois. Vai? Mikäs siinä oli? Lenkiltä. Ei tykännyt lenkiltä sanasta. Mä en tiedä mikä siinä automodista, se ei tykkää Turusta, se ei tykkää Oobosta, se ei tykkää lenkiltä. Onko se jollain kielellä niinku... Onko se jollain kielellä niinku... Kuhärski? Lenkiltä. En tiiä. Tuo piti mustakin tuolta ottaa, joo. Charge cases. Tähän on nyt charge case on. HK sinne lenkki, niin se on kielletty. Meillä ei puhuta semmoista. Se muistuttaa liikaa makkaraa. Vihreät kuulat viittaus. Mitä? Vihreät kuulat viittaus. Siis pelkästään sanaa vihreät kuulat. Toki nämä ymmärrän, vihreät kuulat on hirveän makuisia, mä en ole koskaan tykännyt niistä. Toinen, mistä en ole tykännyt, on nämä kettukarkit. Ai vähän kirjoin, se selittää joo. Mutta se muutakin. täällä oli se räjäys. Niin kuin vihreät kuulat ja kettukarkit, en ole koskaan. Toki se johtuu siitä, että en ole koskaan tykännyt marmelaadista. Toki minä kyllä tykkään, en minä kyllä tykkää vielä makeasta, enkä suklaasta, enkä... Joo, makea suklaa tykkään niistä ikään juurikaan. No lapsena tykkäs kaikesta makeasta, mutta aikuisiellä, niin... Formaldehyde, Petrox. Tehdäänkö jotain niinku hiusväriä vai? mites oli pat... Put. Audio tape player. Activate, eject. Se mitä sensuri. Mikä? Ei ainakaan mulla modi mittaa sun. Mut viime aikoina kassillakin ollut ongelmia, että joitakin kun se yrittää tekstiä laittaa, niin ne ei tuu esille. Syystä tai toista, mä en tiedä. Mä tiedä, se, mikä modi ainakaan tullut mitään viestiä, että se olisi niinku estänyt. En ymmärrä. Tulee vaan kappa. Miten mikähän tossa? Auto. Koska se niinku, jos on automodi tarttunut, niin se ainakin ilmoittaa tossa, että automodi on johonkin sanaan tarttunut. Mutta sitten nyt ei mitään niinku...
Että kun sama mikä kastilla ongelma on, että sieltä jotain niin sanoja pois, niin siinä ei ole niin minkäänlaista varoitusta tai... Niin, niin, siis tuo sama asia ollut kassilla. Tuo sama ongelma ollut kassilla tosiaan, mutta en tiedä mistä se johtuu. Hyvin niinku hämärä. No mitäs se lukee? Bla bla bla, dispatch will be got bla bla bla, bla bla bla. En tiedä mistä pitää tehdä. Dollop of Petrox. Jos ihmiset muistaa, mulla on vieläkin tämä paperi, mikä on tota... keväältä asti. Sitten ottaa uutta muistiinpanoa paperia kyllä. Tää on vieläkin ihan niinku sekainen kuin mikä. Okei. Dollop. Petrox. Mä en muista, olikohan nää muistaakse arvottuja taisi olla. En tiedä. Dash resitin. Pa. Formaldehyde. Mä tiedän, että formaldehyde, eikö tää käytä tota, formaldehyde, mitä suomeksi onkaan? Kato, se on kierrätystä kanssa. Se on kierrätystä, kato, luonto kiittää. Siis mitä se on suomeksi? Onko se formaldehyde vai mitä se on? Haidea? Mä vaan suomeksikin. Niin, sitähän käytetään niin kuin ainakin käsittääkseni erilaisten niin kuin säilytykseen niin kuin ruumiiden ja erilaisten niin kuin tieteessä, kun tää vaikka niin kuin tää lajeja kerätään, niin pannaan semmoseen niin kuin, mutta mitä se niin kuin on? A splash of alcohol. Vodkahan meillä oli. No kokeillaan. Mites tää nyt toimii? Eli put Petrox experiment. Petrox vaton. Petrox Dollop, joo, hyvä, että kirjoitin ylös. Dollop of Petrox. Sitten oli Dash Esintia. Automaattisesti siis hyvä, sekoittaa sitä. Sitten formaldehyde oli drop. Splash alkoholia. Formaltu alien liqueur. Charge cases. Metanaali. Okei. Metanaalia. Eli mitä niissä on? Missä on metanaalia vai mitä muuta niissä? Formaldehyde. Joo, mä olisin sun muista nähdä, niin kun niissä säilytään vaikka jotain tommosia niin tutkimuskäytössä tai biologiassa jotain niin lajeja, eläimiä, ruumita. Näkyy, jos metanoli sotkee happoa, niin sitten irtoaa parit vedyt ja muuttuu formaldehyde. Okei. Eli käytännössä... jos se lähtee irtoa vetyä,
Ja saadaan me koitamme muistella vanhaa kunnon fysiikkaa ja kemiaa. Eli tarkoittaako se silloin sitä, että siitä muodostuu hyvin ionisoitunut ja se pystyy sitten helposti... Niin kun sitä vetyä irtoaa, onko se, että se pystyy helposti tarttumaan sieltä ottaa sen mukaan jotain? En minä tiedä. Musta en ole muista termistöäkään enää kemiasta, niin joskus tykkäsin sitä lueskella, mutta... Joku näistä oli. Samaroittaa tapahtuu etanolilla asetaldehydiksi on yksi syistä krapullaa. Noniin. Mikäs numero oli siellä ylhäällä? Pitäisiköhän käyttää sitä... Mikähän se numero siinä alussa oli? Jotenkin tapahtuu. Parataan Mattman, parata. Oli oikein. Hyvä. Noniin, palataan kanssa. Hyvää työyötä. Tuo vielä kiinni tuolla. Tämä on ihan, ihan ihmepeli. Haluaisi kovasti tykätä tästä, mutta... Tämä on aina ollut vähän semmoista mitään helvettiä. Tämä on edes huono. Tämä on mikroprosessin peli. Huomenna pääsee kuitenkin pelaamaan. Ajattelin, että katsoin päivällä on jonkun verran aikaa. Niin... 12 aikaa. Voisi vetää aamupäivän kahvit siinä, tai puolen päivän kahvit. Ja sitten alkaa pelaamaan huomenna sitä. Katsoa miten sitten menee eteenpäin, se Legacy. Mikä Realms of Terror. Mielenkiintoinen itse asiassa 93 kauhu, koska se roolipeliksi sanoo. No mielenkiintoinen kuitenkin, semmonen Cthulhu-tyyppinen. En ole koskaan se pelannut läpi, mutta on pelannut aika pitkälle kyllä. Aikoinaan, mutta siinä on aika paljon semmoisia kohtia, että hankala peli voi olla. Chicken. Harmaa chicken. Tämä piti käydä hakemassa täältä vaan. Ei mitään muuta.
Parapapapa. Joo. Maanantaina pääsi tämmöstä just tämä Terminator Future Shock. Se oli yllättävän hyvä itse asiassa. FPS. Tai siis no, 95 pelikä se nyt on, niin aikansa tuote, mutta siis silleen, että se on muistaaks aika hyvin tota 3D. 3D tota maailman tehnyt siihen aikaan näin. Ei, jos vertaa, että vaihtoehto on joku Doom tai semmonen, niin ei ollut vielä Quakekaan tullut, niin mikäs se koodi oli? 0583. Tässä oikeastikin olla hymynaamat. Kumpi on ok ja kumpi ei. En tiedä, pitäis... Pitäisikö ihan huvikseen vai jos aikaa olisi, niin... Lukkee jotain kemiaa pitkästä aikaa huviksi. Ihan vaan ajankulus. Lopulta olisin aikuisiällä ruvennut... Tai tämmösen vanhemmalla iällä ruvennut enemmän kiinnostamaan. Kun silloin kakarina. Nää helppoa se. Toki mä voin niinku siis... Voi toki niin kun ymmärtää, että okei, tuo niin kun vaihtaa sukupuolta, mutta mä en ymmärrä, miksi, niin kun, miksi samalla niin kun hiusten pituus muuttuu. Sitä mä en niin kun ymmärrä. Että ei se niin kun... Sitä en täysin tajua. Mikä noista pitää taas tallentaa. Ja sitten joku taas noista koodista, mutta musta se on niinku arvottaa aina nämä koodit. Pantiin viimeksi. Kokeillaan tota 4802, joo. Bam.
Niin, tässä toikohan tässä nyt mennään niin tämmösen miesten kaupunki. Aha. Just. Just. Macho, ei ole mikroprosessori, vaan macho process software, voi jumalauta. Polish pleasure to know. Joo, tää tasos. Kisusivat on tommoset. No se on vähän. Oppa, itse pitkin päivää kuule tota kiinni jossain tommosessa menoautossa, niin varmaan jossain vaiheessa alkaa heittää itsellekin. No nyt on kyllä. Nyt on kyllä. Tästä on safe. Tuossa. Taas mennään katsomaan kissa. Mulla oli muistaakseni joskus tota lapsena. Siis tämmönen imukupilla menevä joku karvinen tai semmonen. No just ton näköinen. Toki silmät ei mennyt kyllä ihan tolla tavalla, mutta mulla on muistikuva, että olisi. Sitten piti mennä sinne, mikä Abduls paikka oliko. Pitänyt animoida jokainen nimittäin näistä idas. Oliko se tämä? Joo, ei siis. No mä ymmärrän varmaan, että 93 haluttu vähän niinku esittää, miten hienoja ominaisuuksia pelissä on ja miten siistiä animaatiota, mutta kun sitten se pitää niinku tarviiko sitä joka kerta näyttää? Mä haluan nähdä, tekeekö tuo meille jotain. Olen kiinnostunut. No. Yep.
Bukahtiko te? Aikos buki. Taisi tulla. Esim. Mitä me ollaan tallennettu tähän, niin aloitetaanpas uudelleen tää peli. Taisi käynyt sitä uudelleen ja aloita uudelleen, vaan käynyt sitä peli uudelleen ja aloitetaan tallennus. Oi. Kiva pikku bugi. Patun restore. No. Ai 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 ai. Navalikon kautta sitten. Hyvä. Miksi tonne heittäis? Hyvä, päästään jatkamaan. Voi voi. Se meni koiralle hyvin. Siinä. Jossakin pitäisi olla vielä tuolla peili. Papam param. Ihme peli oikeesti.
Pam pam pam. Sitten piti mennä sinne. Joo, joo, se oli Macho Bros, vai mikä? Macho Bros. No. Tääkin pitää tehdä yksitellen tälleen sitä siirtymää, niin tää on vähän niinku, että mitään helikottia. No, missä se on? Mä mentiin ohi sitä vai? Backluster video ei. Spypass ei. Ei. Macho Bros Software, joo. Ah, tässä on tuo syklet taas isommalla. Ja miten minkä takia tuota käynnistettiin uudelleen DOSBoxiin, tietenkin tuo DOSBoxin syklet tippu alkuperäiseen 3000, kun 10 tonnissa pidin, niin että ei mene 10 vuotta, kun vaihdetaan ruutua. Macho Bros. Iso vessanpönttö, joo, niin joo. Mitäs täällä on? Sahara Offline. Sahara, Sierra. Nasty Dick Takes on the Bronx. Mikä? Polyester Sweet Peter. Ai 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 ai. Polyester Sweet Peter. Oi luoja. Joo, ajattelin sitä asiaa sillä tavalla, että me pantiin tähän tai vielä paremmat äänet päälle. Eka kokeiltiin alussa Scum VM:llä, missä ei toiminut ihan kaikki animaatiot, niin piti siirtyä DOSBoxiin. Tässä on vielä paremmat äänet, niin joo. Niin voi sanoa, että nyt tää oli aika hirveet äänet jo alussiin. Se ohjata tuota laaseria toiseen suuntaan. Oliko se itse asiassa täällä?
kun pitää nyt tässä niinku tää niinku paikassa toisiin siirtyminenkin animoida tällä tavalla, että tähän käytetään niinku aikaa. Joo, tuolla näkyy tuo laser. Ovella. Schlatsch. Pa-da-pa-pa. Aika hyvä laser. Tehokas laseri kyllä, että se ampuu noin tehokkaana joka puolella. Tukeakin isommin tykkihän se kyllä oli. Muistaakseen se ravintola. Ei. Siinä. Police Pleasure Dome. Kuulostaa mielenkiintoista. Eli maa, planeetta, missä on ollut sukupuolten välinen sota. Miehet on tapettu. Sitten ongelmana on ollut se, että miten ne lisääntyy, joten naiset on tehnyt koneen, mikä muuntaa, vaihtaa, muuntaa sukupuolta hetkessä aikaa. Jotta ne voi lisääntyä. Miksei? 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 Sanoi hän. Pleasure Dome. Kappasups. Pa-pa-ra-pa-pa-pa-ra-pa-pa-ra-pa. No selki. Pystykään tuonne menemään. Käys kattu. Ei. Voi voi. Hetkinen. Pystykään tuonne kävelemään. Ei. Tonne. Ei. Ei, se pitäisi mennä täällä. Jälleen kerran.
Koska täällä. Pupuru, pupupupuru. Liikkuu. Pa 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 ra. Herman spilt milk. Metropolis. Bill Big Fish. Last.
hattereita. Sitten piti tuokin. Joo. Ja toi sit vielä. Sitten latailemaan. Sitten latautumaan tuo. Ei kun. Joo. Mutta sen piti käydä ulkona ja tuoda takaisin, niin sillä välillä latautui. Sitten siihen takaisin, joo. Joo, hyvä. Sitten pantiin nuo. Ja taas tämä helkutin sama asia. Jes. Näin ikään. Just. Shish, kaikki tuo yhden fake ID:n takia. Williams bypass.
Muistakin tsekata. Jep. Siellä on se, mikä pitää saada. Siis täällä käy aikaan. Joo, piti. Pack naked. Ah, se nukuttaminen on aina hauska. Buck naked. Kuinka hauska. Oli, piti käydä joku avaamassa tuolla yhdellä avaimella. Jostain. Joku kohta, missä me on kyläytty, niin pitää käydä katsoa. Tuolla on käyty. Onko tuo? Ei, tämä oli tämä. Tänne ei mennä vielä. Kapittaa tässä yksi asia. Palataan kyllä kohta, mutta piti tehdä yksi asia ennen sitä.
Joo, se taisi tämä olla. Just noin. Joo, nyt se tehtiin tuo. Ärsyttävää tämmöistä esuntaisen menelyä. Esuntaisen ajelu. Mennään sinne, mistä käytiin pyörähtöön, missä näkyy se vesiotus. Kissa pehmolelu, mikä on kiinni tuossa lasissa. Sitten pitää laittaa yhteen.
Puttuko muuta jotakin? Tää piti musta yhdistää nämä kaksi toisia, jolloin ne pitäisi oikeastaan tehdä niistä pommi. Timer module charge cases. Nyt en kyllä ymmärrä. Nyt en. Siinä on se räjähteet. Ei tuossa vaan tossa. Tää fuli pyro special, niin se on. Joo. Hmm.
Nyt en. Tämä pitäisi laittaa put timer module. Tähän. En ymmärrä. Tääpä varaatte se tallennetta ja laitetaan peli uudelleen, että onko tässä joku semmonen. Voiko olla. Tässä on ollut pari kertaa vähän semmonen bugi tässä pelissä, että mitä mä ihmettelen, että miten voi olla. Käy sitten myös uudelleen. Voiko vika olla siinä? Voiko vika olla siinä? Se oli tämän alku. Assu. Joo, ei valitettavasti. Tämä kenttä on vähän omituinen peli muutenkin. Katso Googlelta, onko tässä tämmöisiä bugia. Tai onko tässä pelissä joku bugi? Ainakaan lue ainakaan Google-levy mitään, että sinne olisi bugia. Mielenkiintoinen. Vähän pieni hetki. Hmm.
Ootahan mä tsekkaan. Pakko katsoa Googlella kyllä tuo. Ihan vaan sen takia, koska mikä tossa oikein on. On se jännä, että tämä peli nyt jäisi tähän, kun jostakin syystä ei tee tota... Ei ku Joo. Niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. Kun olin palannut aikaisemmin tuolla toisella vaikeusasteella, niin tässä on yksi asia lisää. Se on nyt ihan minun mukaan oli tämä. No ei mitään, hyvä, päästään etenemään. Ai ai ai. Hyvä minä. Hyvä minä. Hyvä minä. Tämä oli tässä joo. Jep, tämähän se oli. Oho. Eihän se ollutkaan bugi, oli vaan tuo oli tässä muistaakseni, no, tai tarran jossain versiossa, tai eikö versiossa, kun... Matalammalla vaikeusasteella muistaakseni ei mennyt ihan samalla tavalla tämä. No, se hyvä. Taas peli sinä määrin, että se on seikkailupeli, missä on kolme eri vaikeusastetta. Riippuen minkä valitsee, niin eri tavalla menee puzzle, tai sitten niitä puzzleja ei välttämättä ole edes jo osaa.
Jep, jep. Hirveä peli. Oh, oikeesti hirveä peli, mutta ei se mitään. Sen takia me palatakin näitä. Tää saattaa olla nimittäin tää peli ihan loppumetreillä. No. Luojan kiitos. Mites jossain vaiheessa nyt räjähtää? Animaatit. Sitten me piti laittaa toinen pommi siihen kanaan, joo. Totta kai. Tallentaa. No, tuo. No niin. Ei tuo. Pam pam para pam. Ei web. Takasi. Tuo pullo piti ottaa. Tässä on muistaakseni tää puzzle oli vähän innoittava, että se piti tää... Tässä on se tallentaa, kun sitä pulloa piti tietty määrä täyttää. Mutta mikä se määrä oli, niin mä yhtään muistikuvaa.
ikkunan puolelle. New ship Lolita, lifetime supply. Aha. Yep. Olikohan se. Ups. Tuo. Kolme. 6 9 5 Joo. Okei. Tääkin voi olla. Pitää nyt odotella. Joo. Saatiin tuo ötökkä tapettua. Sitä saa sinä muistaakseni idean. Muistaakseni tässä olisi, jos tätä aikaisempaa olisi tehnyt, niin tuo, tökkä, tai tuo lentävä lisko olisi tappanut meitä. Muistaakseni. Piti tunkea nämä. Olipa hieno. Tuota. Se oli helppo.
Taas pikku tallennus. Hyödyntää ekstra muistia. Lisää muistia. XMR. Nyt ei ole puhetta. Introssa oli puhe tässä.